muuten aika hyvä. Oi niin, Jussi piti tulla syömään. Jussi! Täällä on ruoka! Joo, mä tuun ihan just työllä. Mä hyöntän 3 heti. Eiku siis, laitan Rubikin kuution sivuun. Meillä on hetki. Mitä sä sanoit? Nyt pitää kyllä käydä katsomaan. Isokeli tulee. Sä teetkin Rubikin kuutiota. Joo, tässä mä tätä Rubikin kuutiota teen, että joo. No, mä taidankin ottaa samalla nämä rahat tästä, kun mä menen kavereiden kanssa Karismaan. Älä. Ei sun tarvi ottaa niitä rahoja, mä voin antaa ne sulle. Kyllä mun nyt täytyy ottaa ne hei tästä. Hetkonen.